Tässä tuolla lentää tuonne. Petkyo. The house is burning. Nyt saa ampua. Ah. Jep, siellä on lisää tämä talous. And we shoot them down. Aha. Joo. Vähän osuu. Vähän sen takia. Joo. Takana, onko se oikein? Joo. Kaks. Tänne talolle. Joo, näin. Se palaa. Miten mä en osu yhtä? Ei nyt tule tähän lentää. Mihin ne landas? Tässä alhaalla. Vittu ei vittu. One way two. Battery. Jätetäänkö mun limpparit? Joo. Mullakin niitä oli kuusi. Panakka. Ja mullakin on battery. No. Tuossa siis opottukin oikealla vielä. Juu. Tää on... Tää on käyttää vaan nää limpparit. Nan. No. Alright. Kyllä nehän jäi vielä vaikka mitään. Epic Heavy Snipu muun muassa. Ehkä mä otan tän... Sieltitynnyrin tuon ringon tilaa. Mä menen takas tänne ylös kyttään. No. Oikein. Joo. Hyvä. Saakko finiin sattua sitten? Jää, just siellä meni piillä aika paljon osu. Joo. Jospa se... Järkiäs kuulla. Talo, parkki. Yhden kiven takkaa sain tuolla vasemmalla päin. Osuttua paljon. No. Meidän pitää sitten täältä vasemmalta lähtiä. Tuon kiven takkaa sai... miksi tää merkka? Mm. No, katso sen suunnan äsken.
Tuonne puskaan nyt meni tuossa. Se on oikealla puolella. Pois piti määrättää. Hei nyt lentää. Päinpä. Ihan lovi. Hyvä. Tarvitko limpari? Mä otan tämän. Mulla oli kaks näet. Vähän meitä mistä siellä on. Näin. Mä nakkaan sulle ne limpparit, niin sä oot. Tuonne jopa se ei ole mitään suovi. Jaa, ei oo kenne. Ei se saa vasemmalla näkyy. Näitkö? Meni tuonne kiven taakse. Joo. Kaks tyyppi. Jaa syy. Ne tulee oikealla ampuun. Pitää mennä päälle. Hyvä. Hyvä! Mä oon kyllä ihan loviin. Mä en riitä päästä siihen. Mä menen finissaan tuolle. Yeah.